Tällä viikolla mieleenne ehkä palautui suomalaisten suurin pelko jo monen vuoden ajalta. Me ei haluta tänne lisää hallitsematonta maahanmuuttoa. Ja tilanne oli vaikeasti hallittavissa. Tavoitteena on katkaista turvapaikanhakijoiden hallitsematon virta maahamme. Meillä oli iso tarve saada tätä tilanne hallintaan. Ja hallitsematon virta. Ja meillä on ongelma. Viimeisin niistä on hallitsematon maahanmuuttoliike. Hallitsematon maahanmuutto. No, nyt se on ohi. Viimeinen sovittiin, että EU palauttaa kaikki Kreikkaan tulleet turvapaikanhakijat Turkkiin. Sopimus sisältää muun muassa ison paketin mallin, jonka mukaan Turkki suostuu vastaanottamaan maahantulijat, jos se voi jokaista palautettua syyrialaista kohden lähettää Eurooppaan pakolaisleiriltään yhden syyrialaisen. Yksi yhdestä. Poliittisen sovun Turkkiin liittyen, tämä maahanmuuttovirtojen hallintajan tilanteen haltuotto liittyen. Eikö olekin ihanaa, kun sisäministeri Orpo noin hirveästi yrittää peitellä hymyä? Turkki lupaa vastaanottaa kaikki siirrettävät, mutta takaa turvapaikan vain syyrialaisille. Mitä Turkki tekisi muille turvapaikanhakijoille, sitä EU ja Turkki eivät ole sopineet. Aivan niin. Koko Eurooppaa kauhistuttaneen pakolaiskriisin ratkaisu on siis se, että kärräämme tänne tulevat pakolaiset takaisin Turkkiin ja otamme sieltä parempia pakolaisia tilalle. Tämä on se, mistä Euroopan johtajat sopivat yhdessä Turkin pääministerin Ahmet Davutoglun kanssa tällä viikolla. Historiallinen sopimus saavutettiin kansainvälisen korkean diplomatian tunnustetulla työkalulla viettämällä yö pienessä komerossa ilman unta. Tämä on ilmeisesti se tapa, jolla asiat ratkotaan myös globaalisti. Ja yhtä hyvä idea kuin, hei kulta, haluatko lapsia? En osaa sanoa nyt, mutta mennäänpä tuonne kuivakaappiin ja pohditaan siellä putkeen seuraavat 29 tuntia. Kuulostaa ehkä vitsiltä, mutta tuo myös tuloksia. That the days of irregular migration to Europe are over. Huhhuu! Hallitsematon maahanmuutto Eurooppaan on ohitse! Näin sanoi Eurooppa-neuvoston puheenjohtaja, meidän kaikkien pomo Donald Tusk, tai kuten joku huomatti internetissä, ilmeisesti Fraser Cranein kadonnut pikkuveli. Ja mikä parasta, maahanmuuttokriisi hoidetaan ilman, että eurooppalaisista arvoista joudutaan yhtään tinkimään. The increased cooperation with Turkey comes at a difficult time as Ankara cracks down on media freedoms, flying in the face of European values. But asking favors from a government that only 2 days ago sent in police to seize control of Zaman, Turkey's top-selling opposition newspaper, does not sit well with several EU leaders. On Saturday, Turkish police fired tear gas and rubber bullets to disperse protesters who'd gathered outside the newspaper's office after the takeover. Cooperation with Turkey doesn't mean we accept anything and everything that Turkey asks for, he says. Koska ihan hetken tuossa ehdin olla jo huolissani, koska vaikka Turkin puolesta neuvotteli heidän pääministerinsä, niin oikeasti siellä kuitenkin valtaa pitää tämä jätkä, Recep Tayyip Erdoğan. Turkin presidentti kritikoi EU:ta pakolaiskriisin hoidosta. 3 miljard euro destek vereceğiz dediler. 4 ay geçti. Hala verecekler. Hala. Sayın Başbakan şu anda Brüksel'de. Temenni ederim ki bu parayı alarak döner. Aivan. Puhuttu kuten kunnon pankkirosvon kuuluukin. Erdoğan, joka tunnetaan kansainvälisen diplomaattitermein ihan vitun hulluna, johtaa Turkkia itsevaltaisesti länsimaasta kohti jonkinlaista kekkoslaista diktatuuria. Kyllä, graafikkomme osti juuri uuden appin. Ja EU:ta on jo aiemminkin syytetty siitä, että se ummistaa silmänsä Erdoğanin pikkudiktaattorimaisille otteille. Ja jos me rupeaisimme antamaan arvoistamme periksi juuri nyt, kun koko maailman katseet ovat kohdistuneet meihin, niin sehän olisi aivan... Näyttäkää klipit.
YK:n pakolaisjärjestö arvostelee alustavaa sopua, jonka EU ja Turkki saavuttivat aamulla pakolaiskriisissä. Joukkopalautukset rikkovat ihmisoikeussopimuksia vastaan. Among my concerns is the potential for collective and arbitrary expulsions, which are illegal. Ja myös kurdeja edustava puolue on arvostellut EU:ta, joka sen mukaan on pakolaiskriisin vuoksi unohtanut Turkin pahenevat ihmisoikeusongelmat.